Isäsi opettaja haukuu sinua apinaksi. Kehumatta paras. Kiitos. K-Market. Atria Pizzetta 5,90. Valio jogurtit 6 purkkia kympillä. Ja Koffin Friskot ja Akva 1,5 litraa 8,40. Kehumatta paras. K-Market. In my job, I got to make... Työssäni vastaan esiintymisasujen kunnosta. Tyylikäs asu, tyylikäs ulkonäkö. Pesen myös näyttelijöiden asut. Helpommin sanottu kuin tehty. Varsinkin kaulukset ja hihansuut likaantuvat helposti. Valonheittimien lämmössä vaate, jonka pitäisi kestää koko päivä, likaantuu jo parissa tunnissa. Pelkkä pesujauhe ei aina riitä, joten joudun usein käyttämään tahranpoistoainetta. Toisin on nyt käyttäessäni Arielin uutta rollerballia. Nyt saat ainutlaatuisen rollerball tahran käsittelyvälineen nestemäisen Ariel Futurin mukana. Ensin levität Arielia suoraan tahroille. Sitten vain rollerball koneeseen ja saat kaikista vaatteistasi hyväpuhtaita. Nyt minun ei tarvitse huolehtia, näyttävätkö vaatteet upeilta. Upea lopputulos jo ensimmäisellä kerralla. Näin sen olla pitää. Kun vaadit todella puhdasta, vaadi Ariel. Dance Now 6. 18 kovinta tanssihittiä. Dance Now 6. Nyt kaupoissa. Kun vaihdan pikkupekalle vaipat, pelkään aina, että ne vuotaa. Vuotaa? Mistä se oikein puhuu? Pahinta on öisin. Jos vaippa vuotaa, niin Pekka on ihan märkä. Siksi päätin kokeilla. Nyt Pekka pysyy melkein kuivana. Melko hyvä, mutta katso tätä. Nyt tulee täysin uusi Libero Baby Comfort. Se on imukykyisempi kuin koskaan. Mikään vaippa ei ime enempää. Muista se, hyvä rouva. Täysin uusi Libero Baby Comfort. Nyt mini ja midi koot. Uusi tehokkaampi Andy puhdistaa kaikki kodinpesun kestävät pinnat. Uutuus. Kesän raikas Andy. Andy. Tehoa, kiiltoa, raikkautta. HK-leikkeleet ovat lihaisaa tavaraa. Laatta.fi uudistaa mallistoaan. Poistamme vanhat mallit nyt jopa puoleen hintaan. Tule ja tutustu Suomen täydellisimpään laattamallistoon. Laatta.fi. Starten dahin. Ja. Lauantaina 26. lokakuuta nähtävä kahden miehen välissä on riemastuttava elokuva myöhästelevästä laulajattaresta, joka ei osaa päättää, kumman perässään juoksevista miehistä ottaisi.